Täällä on todella kaunista kesäistä. Peltoja tällä puolella kasvaa kaikkea ja sitten toisella puolella on jotain ihan muuta. No niin, täällä sitten ollaan asemista, venäläisten asemissa, mistä venäläisjoukot on ajettu pois taustalla. Paskaksi pommitettu venäläisten ällitälli, MTLB, panssaroituajoneuvo. Tässä on vielä kypärä, panssarivaunun kypärä, lähtee mukaan Suomeen. Ja kohta näette, millaisissa oloissa nämä siat oikein elivät täällä. Täällä on aivan hillitön siivu. Aivan hillitön, siis niinku paskaa on joka paikassa. Ja he sontivat sinne, missä asuvat. Jolta on jäänyt perunat syömättä, leipää, sirkuskuveja. Joo, kyllä on aikamoinen sikolätti. Aikamoinen sikolätti. No niin, nämä kamat sitten lähtee tästä Suomeen suoraan rintamalta. Takki. Ja housut. Ja kypärä. Tultiin vähän toiselle asemalle. Täältä ammuttiin Harkovaa, täällä oli panssarivaunuja. Ne, jotka säilyi ehjänä, niin hinattiin pois. Sitten on tuhottuja jonkun verran ja mennäänpäs käymään venäläisten poterossa. Aika paljon kärpiä. Kaltarit! Ei kierre on helppo kierre.
Я взваиваю это и с одного зачем. Я снимаю с карабинов, да, и потом откручиваю ему. Ну это если разрушить. После ялки АЦ там. А так просто понял. Ну ялка закинина. Ел, se on semmoinen, mikä hyppää, pomppaa ilmaan ja kymmeniä metrin päähän lentää tämmöisiä. Näitä on täällä asemissa aika paljon ollut, että ne on niinku löydetty ja tehty vaarattomia. Panssarivaunusta ei kyllä jäänyt paljon mitään jäljelle tykkilöille. Tämäkin ammuttiin paskaksi. Iska uudet kengät, luodinreikä. Noin, tässä on tämmöistä Venäjän armeijan sotilaiden paskapaperia.